huomenta. Kello on jotain 5 päivällä. Unirytmit on ihan hassusti tosiaan. Ja meni tossa. Koitin mennä joskus 4 aikaa yöllä. Siis aamu, niin yöllä. Mitä se on yötä aamua nukkumaan ja sitten ehkä 6 aamulla sitten nukahdin lopulta. Ja nukuin tuonne 5 päivää nyt. Joo, eilen meni se mehupastolla. En tosiaan juonut muuta kuin noin 5 desiä semmoista, missä oli kirsikkamehua. Mä tein semmoisen omassa muuten. Siinä oli kirsikkamehua, sitten puolikas sitruuna. Hunajaa pikkasen, inkivääriä, valkosipulia ja mustikka mehua vähän. Eiku mikä se on mustikkakeittoa. Niin sellainen setti. Eilen sitä noin 5 desi. Sitä jäi joku desi jäljelle. Ja eilen sitten millainen fiilis, no vähän tuli lihaksi jo semmoista, mikä se nyt sanoo, kipeyttä tai semmoista niinku, iso kipeyttä, semmoista niinku painotunnetta tai semmoista, että ne niinku rupeaa jo tuntua se, että ei ole syönyt. Ja cravings ei hirveästi tullut pikkasen. Semmoista pientä oli, eli ai että kun rupesi jotain pahtoleipää tekemään mieleen. Semmoista, mitä en ole syönyt edes vuosiin niin kuin pahtoleipää. Et rupesi tekemään niin kuin uusia ruokia mieli. Joo, ne meni sitten ohi vaan, kun siis ne sivu. Ja nyt on tosiaan torstai. Ja nyt on niinku paaston toinen päivä. Eli tarkoitus on niinku 8 päivää ollut se paasto, että eka oli se mehupaasto ja sitten 7 päivää vesipaastoa. Nyt alkaa se vesipaasto-osuus. Eli mä juon pelkkää vettä. Ja sitten mä ajattelen, että ainakin joku ehdotti mulle sitä, että ota vähän suolaa, jos tuntuu siltä. Niin mulla on semmoista karkeata suolaa, niin mä ajattelin, että mä voin ottaa sieltä yhden rakeen sitten, jos tuntuu siltä. Mut koitan nyt tuolla pelkällä vedellä sitten mennä. Mutta se on ehkä hyvä se suora juttu, jos tulee vaikka heikko olo tai muuta. Täytyy katsoa, että mä käyn tossa vähän kävelyllä. Ja tarkoitus nyt tänään sitten meditoida myös. Eilen ei tullut meditoitu. Eikä tehty mitään hengitysharjoituksia eikä mitään. Mä olin tuossa aamulla luin sitä kirjaa ja sitten päivällä tai tuossa illalla olin kyllä Facebookissa ja katselin YouTube-videoita. Mutta sen aamun sain kuitenkin vähän rajoitettua niitä. Niin tämäkin päivä on tarkoitus, että vähemmän somessa. Enemmän meditointia, kirjan lukua, itsensä keskittymistä. Luen tosiaan projekti Planeetta Maa-kirjaa, pääsin sinne sivulle 50. Ehkä se menee tässä meditaation aikana. Siinä on 480 sivua, mitä siinä oli. Vähän 400 sivua kuitenkin, niin 50 sivua päivässä, niin se veisi noin vähän päälle 8 päivää sitten. 80 päivää vissiin niin menisi siihen. No niin, joo. Ehkä se tulee sitten tässä luettua. Niin, ja mä en tiedä, että koska tämä video, julkaisenko tätä edes, mutta jos tämä nyt julkaistaan, niin en tiedä, koska tämä tulee, mutta saattaa tulla se haastiksen jälkeen tai sitten ennen, mutta jos tämä tulisi sitä ennen, niin on tulossa
Katin kanssa haastattelua. Mä ajattelin lahjoittaa tuommoisen yhden kirjan sitten, kun tosiaan sain Katilta yhden tuommoisen. Mä itse olin tilannut myös tuommoisen. Niin tänään tuli ilmoitus, että se toinen on nyt postista haettavissa, niin mä sitten arvon sen. Mä ajattelin, että mä pidän Katin kanssa sen haastattelu, että hän saa vähän kertoa tuosta projektista ja muutenkin meiningeistä ja tuosta kanavoinneista ja muista. Ja aluksi vähän tietysti tutustua kirjaan paremmin, jos saan kysyäkin sitä paremmin. Ja tälleen, niin sitten siinä sitten haastattelun seuraajille vaikka voin sitten tehdä jonkun arvonaan sitten, että arvon sen kirjan. Tai Suomen Galaktisliiton jäsenille tai joku tämmöinen setti. Mutta joo, nyt lähtee tämä päivä käyntiin. Mä laitan tästä sitten tästä päivästä illalla kuvaan uuden videon tai sitten huomenna aamulla. Mutta tällä hetkellä on fiilikset semmoiset, on vähän semmoinen pökkeleolo, liaksi vähän kivistää ja mitään kovaa nälkää ei ole. Vatsassa on semmoinen pieni semmoinen kuin aamulla saattaa olla semmoinen nälkä, mutta mä oon muutenkin tehnyt semmoisia pätkäpaastoja, että mä en ole välttämättä heti aamulla syönyt mitään, että mä oon sitten syönyt vasta joskus siinä illalla, että se on niinku, oon silleen välillä tehnyt. Katsotaan, millainen tästä päivästä tulee ja tarkoitus käydä vähän ulkona kävelemässä ja hakea tosiaan sen kirjan ja ostaa tuommoisen jonkun ison vihon, mihin mä kirjoittelen vähän juttuja. Yöllä on tullut mielenkiintoisia juttuja taas. Taas tulee tämmöisiä leffa kautta sarjajuttuja ja aika hyvin fokuksessa mielessä on se, mitä tuossa unessa taas oli. Eli taas on semmoinen niin kuin suomalainen rikos sarja dekkarimeininkiä. Eli sit saisi hyvän sarjajakson tai sitten tai elokuva, mutta en tiedä kerronko. No mä ehkä tällä videolla kerron sen verran, että siinä on niinku pari poliisi on, niinku, on töissä niinku tämmöisessä, siis poliiseina, mutta tämä, mikä se sana on, niinku soluttautuu juttuihin. Soluttautuu eri tilanteisiin välillä. Eli esimerkiksi otetaan isoja huumeita kiinni ja tämmöistä. Ja sitten tämä nuorempi, siinä on sellainen nuorempi ja sitten on toinen vähän vanhempi. Ja niitä on sitten enemmänkin, mutta ne kaksi toimii yhdessä, mutta sitten niitä on myös kolmas ja niin edespäin, mutta tai se johtaa mitä kaikkea. Mutta sitten ne rupeaa sitten tutkia semmoista tilannetta siinä yhdessä vaiheessa ja toinen on, tai toinen niistä, se nuorempi, niin se tuntee sitten tämmöisen nuoren, mikä on tulossa haastatteluun jostain auton poltosta, että auto on poltettu. Ja sitten se saa tehtäväkseen se nuori, ne on niin kuin, se on selittänyt sille, se on laitettu sille vähän juttuun, että se saisi vähän auki asioita, niin että hän on ollut samoissa bileissä, vaikka se toinen ei ole nähnyt sitä, mutta kuule, hän ilmoittaa, että hän on ollut samoissa bileissä, käynyt sieltä jotain. Ja syytetty ja nuoria sitten tulee haastatteluun yksi, mitä epäillään siitä auton poltosta, niin tulee sinne oikeustalolle, niin sitten tämä laitetaan lähteä sieltä samaan aikaan, että ne tulee niinku vastakkain. Kummatellaan vähän, että tämä on ollut haastattelussa, hän on saattaa antaa informaatiota ja muuta. Mutta sitten siinä käykin sillä tavalla, että kun hän menee sitten ohi, niin tietysti morottaa, kun ne on niinku tuttuja tälleen, kun tämä nuori on soluttautunut niihin, niin morottaa ja sitten tälleen näin, että hyvää tsemppiä oikeuteen ja muuta, kävelin ohi siitä, että kävin itsekin siellä vähän kertomassa asioita. Ja ne on niinku kävellyt toisistaan ohi ja sitten se yhtäkkiä tuleekin sieltä takaisin se toinen, että se ei ole mennytkään oikeuteen vielä, tämä syytetty. Ja sitten se tulee kertoa vähän asioita, fiiliksiä, että hei, mitkä fiilikset sulla oli nyt tuossa siitä, että niin edespäin, niin edespäin, ja sitten selvii vähän. No ehkä mä vähän kerron tämän lyhyesti, mutta että sitten no, mun pitäisi nyt olla silmät kiinni kanavoidassa, koska se
Tuli aika tarkasti ne keskustelut siitä. Ehkä mä en kerro sitä nyt enempää tässä kuitenkaan, mutta siinä on vinosilmamies, mikä liittyy tähän jo. Ja tai se kertoo, että siellä oli ollut paikalla tämä vinosilmamies, ja että se oli jo toiminut jotenkin epäilyttävästi oudosti siellä paikalla, niissä bileissä. Ja niissä oli ollut paljon nuoria, sitten oli muutamia vanhempia ollut siellä. Tämä vinosilmamies oli yksi niistä vanhemmista. Tämä ei ollut tiennyt, hän ei ollut briefattu, että okei, okay, no, se on tämmöinenkin tyyppi. Ihan niin edespäin, mutta sitten tämä johtaa siihen, että se rupeaa vähän miettiä epäilemään vähän asioita. Sitten rupeaa vähän epäilyttää miettiä se, että mikä on näiden poliisin rooli tässä tilanteessa sitten. Mitä siellä on oikeasti tapahtunut? Onko näillä muilla soluttautuneilla poliiseilla yhteyttä tähän? Miksi se auto on poltettu? Onko siellä kuollut yksi nuori, mitä peitellään? Sen kerro enempää. Näistä tulee tämmöiset, että hei, mitä tää, mikä tää, mikä tää, mikä tää? Ja niin joo. Mutta en spoilaa enempää. Koska jos mä tosta antaisin vielä muutamia, niin sitten se aukeaa vähän liikaa. Niin. Tämmöisistä ehkä sitten jo lähdetään joskus tekemään jotain suomalaista sarjaa tai lyhyt elokuvia tai jotain. Niitä voisi tehdä YouTubeen. Miettikääpä sitä, kun kerran kuukaudessa tekisi lyhyt sarjan YouTubeen. Tai siis lyhyt elokuva YouTubeen. Sitten olisi joku premium-juttu siinä, kun on näitä lahjoitusjuttuja ja muuta, niin niillä olisi sitten joku eri versio. Sitten tehtäisiin kaksi versioa. Olisi joku Directors kutti ja sitten olisi semmoinen toinen kutti, mikä on lyhyempi. Eli sinne saisi katsojia ja sitten niitä saisi kuukausi lahjoittaa jotain Patreonita jonkun kautta sitten. Semmoinen idea, mutta siihen pitää sitten tiimi kerätä ja niin edespäin, katsotaan sitten jossain vaiheessa, mutta kamerat pitää olla. Näyttelijät pitää olla. Mä oon vähän niinku ruvennut sitä juttua, että kyllä mä tunnen niinku alalta tyyppejä. Tiedän niinku tuottajia, tiedän näyttelijöitä. Kaikkea tämmöistä skeneä. Itse haluaisin, mulla on aika tarkat visiot, mitä se pitää olla, niin mä olisin ohjaajana ja käsikirjoittajana. Siihen tietysti voidaan ottaa sitten, että kun on se pääkäsikirjoitus, se luuranko, missä on lihat ympärillä ja muuta, mutta jos siihen vähän tarvitaan jotain pientä, niin tietysti sitten aika paljon se näyttelijän rooli vaikuttaa, että näyttelijä saattaa myös siinä. Jos on hyvä näyttelijä, niin spontaanisti sitten vähän vuorosanat muuttuu ja muuta siinä, joka on mun mielestä hyvä asia, että siitä tulee vähän aidompaa. Se ei ole semmoista kirjoitetun olosta, mutta noissa noi vuorosanat on myös, mitä on sitten unissa tullut, niin aika hyvät silleen, että ne on realistista ja muuta. Ja se, mitä siinä tapahtuu, on myös realistista, mikä kuvaa myös aika hyvistä poliisin työtä, ihmisten välisiä suhteita, ihmisten tunnetiloja, kaikki tuommoisia. Ja mullahan noita on useampia. Tämäkin pitää varmaan kirjoittaa ylös, koska ettei se jää semmoisen, että se menee unohtuu. Että jonkinlainen runko tuossa pitää kirjoittaa. Tai mä kerron tällä videolla, niin hyvä, se on tässä tallessa. Mulla on tuolla sitten on enemmän näitä elokuvajuttuja. Myös semmosia, mitkä on vähän erilaisia. Osa on tämmöstä niin kuin salapoliisiskeneä. Osa on skifiskeneä tietyllä tavalla. Et siinä on muun muassa se aikakoneen juttu, mistä mä haluaisin tehdä leffan kaikista eniten. Ja sitten on se, missä vaihtuu sielu. Eli kahden ihmisen sielut vaihtuu keskenään. Tämmöisiäkin leffoja on tehty. Mä katsoin sen yhden, missä aina kun se herää, niin se, mä muistan miten se, mutta siinä on tyttö ja poika ja sitten semmoinen anime-jutska. Mutta tää on sitten, olisi vähän erilainen. Siinä on semmoinen hevari. Kertoo semmoista hevarista, mikä sitten
salama iskee ja sitten tapahtuu asioita ja sitten se tulee sellainen fiilis, että mulla on muisti 5 minuuttia taaksepäin, mä en oikeasti tiedä, ketä mä oon tyyliin. Ja noit mulla tulee tosi paljon unissa, noista saa moni jatkuvia juttuja, että joka liittyy yhdessä huumataan tyyppisillä tavalla, että se saa sellaista ainetta, että se rupeaa muisti menee yhtäkkiä. Ja sitten siinä rupeaa selvittelemään, ketä hän on ja muuta, mitä on tapahtunut ja kaikkea tällaista. Ja sitten sen kautta sen elämä menee myös uusiksi, kun se joutuu uudestaan luomaan itsensä. Selviää, että sillä on paljon rahaa ja kaikkea, mutta että onko se tyytyväinen sitten oikeasti ollut niistä ja muuta. Kun se vähän aikaa pystyy elämään siinä, että hän ei ole ketään, niin hän rupeaa sitten samalla luomaan uutta. Ja sitten kun se rupeaa, tulee muistissa, ketä hän on, niin sitten hän tajuaa, että hän on aina halunnut olla jotain muuta. Ja sitten nyt hän oli mahdollisuus luoda itsensä uudestaan, niin hän rupeaa luomaan uudestaan sitten. Ja samalla siinä sitten kun selvii. Joka mä tajusin nyt vasta tässä vaiheessa, että se on se loppu, se leffa loppuu vähän sillä tavalla siinä. Mutta siinä on ainakin puoli tuntia sitä, kun selvittelee, ketä se on, mitä on tapahtunut, miten hän pääsee kotiin, eli kun täytyy päästä nukkumaan muuta. Onko hänellä vaimo vai hei? Kaikkea tällaista näin. Ja sitten kun siinä on se alkukeissi, mitä on tapahtunut, että hän on käyttäytynyt vähän oudosti. Niin hän tutkitaan myös, että mikä keissi nyt tässä on, että miksi hän niin kuin, miksi kävi tältä vaan edespäin. Ja sitten koetaan päästä sitten siihen alkuun, että mitä siinä, miksi se muisti meni. Mutta joo, se on myös yksi. Ja sitten oli tämä Hevar-juttu ja sitten on se Skifi-leffa, missä on aikamatkustusta, mikä vaatii sitten kunnon editointia ja paremman jutun. Ja pidemmän ajan kuvaamisen, missä kuvataan talvella, syksyllä, kesällä, keväällä. Hieno samassa kohtaa kuvata, kun sit siinä tulee sellainen kohta, että niinku puista lähtee lehdet ja tulee lunta ja on kesä ja yhtäkkiä onkin taas lehdet ja tiedätkö tälleen, kun se kelaa sitten aikaa. Niin siinä pitää olla ainakin semmoinen kohtaus, eli se vaatii vähän enemmän juttu. Sitten on semmoiset, että se pystyy pysäyttämään ajan, eli ihmiset on paikallaan. Sen pystyy toteuttaa, jos on kadunpätkä hallussa, 50 ihmistä tai jotain, 20 ihmistäkin riittää paikallaan, näyttelee paikallaan, vaan sekin riittää. Sitten voidaan dronen kanssa vaikka vetää kamera tai jotain juttua pitkin, että se on hieno kuva. Mutta joo, se pitää olla niin kuin hyvin toteutettu. Ja sitten siinä on tietty juttu, mitkä vaatii tietynlaista. Silloin kun aika on pysähtyneen, niin se koittaa vetää verhoja esimerkiksi sivuun, niin ne on niin kuin betoni. Eli käytännössä ne verhot pitää kovettaa jollain tavalla. Eli upottaa johonkin materiaaliin, että että siinä on vielä ne taipeet ja muuta, mutta että se on kovaa. Ja sitten toteuttaa jotenkin, että se on samalla painavaa sille, että se pystyy näyttelemään se realistisesti, koska jos saatat verhoissa sille leikit ottavassa kiinni ja ei näy niinku mihinkään, niin se on, no okei, ehkä sekin toimisi. Ehkä sekin toimii, jos se kuva, että käsi ei olekaan siinä verhon reunassa, vaan se on vähän siitä ulkopuolella. Kuvataan takaa, niin ei näy sitä tarkkaan ja sitten se koittaa vetää niin. Joo. Siinä on erilaisia juttuja. Sitten siinä on myös se, että kun se menee ajasta taaksepäin, se nuorenee. Mutta sitten kun se kytkee sen uudet asetukset, uuden taajuuden, niin se voi mennä ajasta taaksepäin sillä tavalla, että se ei menekään sitä omaa kehoa ajasta taaksepäin, vaan siellä on se toinen versio sen kehosta. Se aiheuttaa ongelmia niissä päin sitten taas. Ja sitten se aiheuttaa ongelmia, että jos se pysäyttää ajan, sitten se voi vaikka, mä tässä pysäyttäisin ajan, lähtisin täältä keskustaan. Ensinnäkin se ei onnistu, kun mä oon pysäyttänyt ajan, ovi on kiinni, niin se ei millään aukea, koska se aika on pysähtynyt, mikä materiaali ei liiku. Ja sitten siinä totta kai se selvittää, että miten hän pystyy liikkumaan, jos aika on pysähtynyt. Tai että mä pysäytän tässä ajan ja sitten mä otan tuosta vesilasin. Ja pysäytetyssä ajassa pystynkin ottaa vesilasista vettä, mutta sitten verhot ei liiku, että miksi vesilasi liikkuu. Niin siinä selvii se, että se luo semmoisen aikakuplan ympärilleen. Ja siinä aikakuplassa se on noin metrin levyinen se aikakupla, eli siinä sitten vieressä olevat objektit, niin on siinä aikakuplassa vielä, eli vesilasi pystyy liikuttaa kyllä, jos se on tuossa vieressä, niin kuin tuossa on. Ja sitten tälleen. Siinä on paljon, mutta sitten se, mä en kerro sitä cliffhangeria, kun siinä on semmoinen todella hyvä koukku siinä leffassa, ja siinä tapahtuu sen elämänkaari. Ja sitten siinä on vähän tiisataan tiettyjä juttuja, että no aina se diippejä, että aluksi se pelaa semmoista peliä, missä on niin kuin, se ei osaa sitä peliä, missä aikamatkustetaan vähän niin kuin, se on Time Jumper, se pelin nimi.
se pelaa lapsena. Sitten vasta aikuisena se pystyy ruveta aikamatkustelemaan ja tässäkin vähän se ei osaa sitä oikein. Mutta se selvittää, miten se homma toimii. Ja se joutuu pakoilemaan sitten CIA:ta, joka on tullut Suomeen. Miksi CIA on tullut Suomeen? No koska tietyllä valvontakameroissa näkyy ihminen, mikä ilmestyy tai katoaa paikalta. Ja se sama tyyppi on useimmilla. Eli poliisilla on soitettu näistä, että nyt on outo, että täällä on joku tyyppi katoaa, että ihmiset on paniikissa. Tai että joku tyyppi ilmestyy ja ihmiset on paniikissa. Miksi tämä tyyppi ilmestyy tai katoaa? Niin jos mä pysäytän tässä ajan, tässä on valvontakamera tuossa kulmassa, leikitään. Ja sitten mä pysäytän tässä ajan ja sitten lähden kävelemään jonnekin toiseen huoneeseen, pistän siellä ajan päälle, niin tässä hän näkee, että mä oon kadonnut. Koska se kamera kuvaa tiettyä aikalinjaa. Sanotaan, että se on nyt minuutti 30 sekunnin kohdalla, mä pysäytän ja mä kävelen tonne. Ja se on, mulla on mennyt tästä 5 sekuntia, mutta on edelleenkin minuutti 30 sekunnin kohdalla. Eli jos mä tuolla keittiössä käynnistän taas sen ajan, niin näkyy, että mä oon tästä kadonnut. Niin CIA tulee paikalle, niin sanoo, että CIA:sta morjes. Se on saman tien käsitaskus ja kelaa aikaa taaksepäin, koska se tietää, mitä on tapahtunut. Mutta se joutuu kelaan niin heikoihin hyppyihin asti. Ja silleen, että se on omassa kehossa. Koska muuten se olisi sen, tavallaan sen toisen klooni sitten sinne, mikä on mennyt se aikajanas, mikä on hypännyt, ja sitten se klooni otettaisiin kiinni, niin se aiheuttaisi ongelma. Joten se joutuu mennä siinä omassa kehossa ajasta taaksepäin, mikä on sitten vaikeampaa, ja sinne joutuu nuortuu sinne. Ja se menettää kaikki miljoonaa omaisuudet ja muut, mitä se on huijamalla tehnyt sen aikakoneen kanssa. Se joutuu sieltä aloittamaan uudestaan. Se on yksi vaihe siinä. Siinä on tietysti sitten se, että tietysti elää aika hulppailta elämää, että lottonumerot ja muut vedetään ja ryypätään paljon. Kaikkea tällaista, isketään naisia. Mene juttelevallekin, että mitä sun harrastuksia, mikä sun lempileffa ja niin edespäin. Sitten kelaa ajat taaksepäin ja sitten, hei, onko sä nähnyt semmoista leffaa kuin toi? Semmoista anime-leffaa, että se on ihanaa, kun siinä on ne tyypit ja tälle. Ai joo, mäkin olen nähnyt se. Niin, että se kerää informaatio tälleen. Ja sitten siinä on, no mennään sinne cliffhangerinkin vähän. Tämä näkee meni leffan kertomiseksi, mutta näitä on hyvä tälleen paastolla miettiä taas näitä, koska ei ole koko ajan tuolla somessa muualla. Mä en kerro tietenkään kojonta, mutta siinä elokuvassa se ei välttämättä ole kaselit-bändi, mutta olisi hienoa, jos saisi siihen leffaan, että se olisi kaselit, koska mä haluan ne siihen. Niin, siihen. Ne on muuten velkaa. DJ Ipusalla on mun yhden jutun velkaa, niin mä voin sitten soittaa, että koitetaanko nyt tämä homma, että tuutte leffaan näyttää noin 5 minsa rooli siinä. Ja varmasti suostuisikin. Mutta joo, niin tyypit on siinä, on tapahtunut tämmöinen räjähdys. Pommi on räjätetty tietysti tilassa ja siellä on loukkaantunut ihmisiä, muun muassa yksi kaselin artisteista on sitten aika pahassa kunnossa menettänyt jalat siinä. Tämä tietysti haluaa estää sitten sen. Eli menee ajasta taaksepäin ja koittaa estää sitä. Ja hänen täytyy saada silloin pommin purkuohjeet ja niin edespäin. Ja kirjastosta löytyy ja muuta, mutta hän ei voi nyt kartoa missään julkisella paikalla. Eli se ei voi siitä vaan lähteä aikaa kelaa taaksepäin. Vaan sen pitää kävellä jonnekin metsään esimerkiksi. Ja nyt hän päättää, että siellä lähellä on semmoinen autohalli, että hän menee sinne. Se onkin ansa. Hänellä ei olekaan ainut aikakone. Se, miten hän alun perin sai tämmöisen aikakoneen, että hän oli pimeästi töissä yhdessä firmassa siivojana. Siellä syttyi tulipalo. Ja siellä oli varastolla semmoisia laatikoita. Ne syttyi palamaan ja muuta. Hän sai sieltä yhden laatikon itselleen. Ja niin edespäin. Selvisi, että siellä oli se aikakone. Ja tässä selvii, että sitten se aikakoneen kehittäjä on päättänyt, että hän haluaa ahneuksissaan sen voima itselleen.
että hän pystyy käyttämään hyväksi sitä, että se oli liian vaarallinen ihmiskunnalle, mutta hänelle ei tietenkään. Ja tota, sen takia se poltti sen varastoa ja muuta, ja tota, koitti saada niitä aikakoneita, että ei enää tehdä, että hänellä on ainoastaan se prototyyppi, mikä on sitten tehty toimivaksi muuta, tai se eka malli, eikä siis eka toimimalli, no anyways, ne oli ihan samoja yhtyviä, mutta niin tota joo, se on koittanut etsiä sitä, koska se oli pimeästi töissä, niin se ei tiennyt, ketä se tyyppi on, niin se joutui tekemään ansoja, niitä onnettomuuksia oli tehty aikaisemminkin muualla ympäri Suomea, kun se ei tiennyt, mistä päin Suomea, se oli tehnyt Helsingissä ja Turussa ja Tampereella tälleen, ja sitten siunnes selvi, että se onkin Turusta. Että se oli se vähän hakuammunta, se olisi saattanut olla mistä vaan. Että tota, mutta se oli Helsingissä se työpaikka, ja se ajatteli, että Helsinkiin tullaan töistä, mistä tullaan Tampereelta. Turusta voidaan tulla jopa, mutta aluksi se ajatteli Helsinki, kesti monta kuukautta ennen kuin tämä homma hoitu. Ja tota, niin edespäin. Ja miksi, mä sanon nyt sitä hulluksi professoriksi, miksi tämä hullu professori oli sitten siellä? Miten se osasi olla siellä autotallissa odottamassa? Se oli käynyt samat vaiheet, eli se ties, eli kamera ilmestyminen juttu. Se ajatteli, että se on lähin piilopaikka pommi lähellä, missä maasti mentäisi käyttää aikakonetta. Mutta miten se osasi olla just siinä ajassa? Se oli ollut siellä monta tuntia. Se oli mennyt sinne, että okei, se odottaa siellä muutaman tunnin, että se tai että joku pommi räjähtää ja sitten tapahtuu jotain ja sitten sieltä tulee, niin siinä voi kestää kuinka kauan, että koska vaan se saattaa päästä paikalle, mutta se ei kuitenkaan voi käyttää sitä aikoon, että silloin heti se tulee sinne, niin se oli siellä ollut venämässä. Ja tota, eli se oli sen suunnitelma, hänen suunnitelma, ja tota, se tiesi, että siinä oli myös kirjasto lähellä, joten se on, jos se menisi hakemaan pommin purkuaiheita, niin se menisi sinne. Tai jos se menisi niin kuin ajasta taaksepäin vaan estää sitä räjäytystä, niin se menisi sinne. Joo. Ja tässä sitten tulee pieni taistelu. En kerro enempää, No voi mä sen verran kertoa. Tämä vähän tätä cliffhangeria osittain, mutta tältä sitten poistetaan aikakone tältä nuorelta tyypiltä. Tää, kun tää oli ansa, niin se poistetaan sillä ja sitten se meneekin. Aikakoneella on se professori ja sillä on nyt kaksi konetta. Täällä nuorelle ei ole enää aikakonetta, mutta se pääsee samassa aikakuplassa ja se viedään sinne pommilla, se nuori tyyppi. Ja sitten se professori häipi. Siinäpä se onkin sitten selittämistä, että en ole pommia asettanut. Että aikakoneella vietiin. Siinäpä onkin sitten selittämistä. Mutta onneksi tätä ennen, tämä oli käynyt siellä paikalla muuta, niin vähän kyselemässä. Ja se, että miten hän oli päässyt sinne jäljelle, niin oli pitänyt vähän kelata ja oli tutustunut niihin poliiseihin, mitkä oli tutkimassa sitä keissiä. Niin hän sitten eilen sitten vähän kertoi asiasta, mutta joo, en kerro cliffhangeria. Miten hultaprofessorit saada aikakone pois, henkilö tai henkilöt, joilla ei ole aikakonetta? Te asetaan. Mihin tämä sitten johtaa ja miten tämä loppuu ja muuta, mitä kaikkea, miten hän on käyttänyt sitä aikakonetta, miten hän menee vahingossa keskiajalle tai jonnekin dinosaurusaikaan muun muassa, ja tota, miten hän sitten toteuttaa omia lapsuuden unelmiaan siellä koulussa 15-vuotiaana, ja tota, niin edespäin, kun pystyy pysäyttämään aikaa ja tiristelemään katsomaan ihmisiä. Se oli ihastunut siihen opettajaan muun muassa siellä, vanhempaa naisopettajaa, niin tota, sitten kun se on jotain siellä nostamassa, niin aika keskelle. Niin. Tämmöistä. Tästä on olemassa yksi leffa jo ranskalainen, missä se, mä en muista tarkkaan, mitä se menee, mutta se pysäyttää ajan siinä kanssa. Ja sitten se vähän niin kuin, oliko se silleen, että se hiipeilee jopa niitä tyyppejä siinä. Se on aika silleen, tota, ainakin kattelee silleen. Et se on niinku se
mitä ihminen, jolla ei ole moraali kehittynyt, nuori tyyppi vielä, niin tota voisi tehdä sitten nylkyttää jotain tota ihmisiä. Mä muistan, oliko siinä ranskalaisessa sillä, että sä pystyt vetämään niitä vaatteet pois. Tässäkin, eli käytännössä pystyttäisiin, kun sä et pysäytä tai aina, niin sä et pysty verhot ei liiku, sä et pysty vetämään niitä vaatteet pois. Pitäisi luoda uusi aikakupla siihen nopeasti ja sitten vetää vaatteet pois, sit pysäyttää aika. Niin sitten, mutta sehän olisi niinku, se olisi niinku reiskaamista. Että sä vedät ne vaatteet pois, pysäytä tai aina, että ne ei tiedä sitä, että ne raiskataan, mutta ja se, ne tietysti ei niinku liiku koskaan. Kriipejä ajatuksia, mutta tässä leffassa ei mennä ihan niin pitkälle kuitenkaan. Pitää olla jotain tasoa. Ehkä se on, okei, se olisi muuten hyvä, että se on tekemässä. Se on tekemässä sen. Se on tekemässä, se on suunnitellut sen, se tekee näin. Sitä ei. Tämä on kyllä moraalisti väärin. Mä en voi tehdä tätä. Tämä olisi helppo tehdä, se ei tietäisi sitä. Silloin niin kuin puoli sekuntia on sekunnin verran ollut haustalla. Sitä aika pysähtynyt yhtäkkiä, se onkin haustia alas. Mutta sitten okei, niin. Niin tota, se nainenhan sekoisi siinä, mitä on tapahtunut. Mulla on hävinnyt housut niin kuin yhtäkkiä on tullut takaisin. Onko täällä jotain henkiä, mitkä tekee muuta, tiedätkö tällaista. Mutta joo, tommonen leffa edellä. Eli se kertoo moraalista aikakoneen käytöstä. Se nimi tulee olemaan Time Jumper 101. Eli samalla se kertoo, mitä aikakoneet käyttää, miten se toimii myös, koska se juttelee professori, ei se hullu professori, vaan koulun opettajan kanssa, että jos olisi aikakone, niin miten sitä miksi sitten tietyt objektit liikkuu, mutta tietyt ei, ja tälleen näin, ja miksi sitten, jos sitä pystyisi silleen, että nuorenee, niin tota, miten se on mahdollista, ja muuta. Se selittää, että joo, että sä oot semmoisen, että se mahdollisesti vaikuttaisi tähän aikamateriakenttään, eli silloin se muodostaisi semmoisen kuplan, mikä voitaisiin jonkinlaisella taajuudella hoitaa, minkä kokonaan se kupla on. Eli jos sen kuplan sisällä on, niin tietysti se henkilö pystyy liikkumaan, sen takia muut ei pysty liikkumaan. Eli tämä professori on kiinnostunut aikamatkailusta myös, niin sen kanssa juttuja, tai opettaja. Tälleen, tota, joo, mutta jos se olisikin cliffhangeri sillä, että se hullu professori onkin se opettaja. Mutta se on ollut niin kauan siinä jutussa, että se on todella vanha, että se ei aluksi ymmärrä sitä. Mahdollisesti. Toi olisikin aika hyvä cliffhanger muuten siihen. Mutta siinä on se cliffhanger, miten saadaan sieltä pois ja miten saa kaikki selviää ja niin edespäin. Ja tota, siinä on paljon sitä nuoren elämää, kun se on pareissa. Ja se yhdessä vaiheessa päättää, että se ei käytä sitä aikakonetta myös, mutta muista oliko sitten, että jossain vaiheessa rupeaa, niin se rupeaa silloin käyttää, kun se räjähdys on tapahtunut. Niin se joutuu silloin käyttämään uudestaan edespäin. Joo. Eli se kuvaa myös sen nuoren kehityskaaren siitä, että miten sen kehittyy se etiikka ja moraali. Ja miten se kasvaa pois sitä, että se raha ja ryyppäminen ja muut ei olekaan sitten se elämän juttu. Ja miten hän sitten voi tehdä oman osansa ja pelastaa maailman. Niin sanotusti. Joo, tällaista. Mennään sitten kohta paastopäivään 3. Nyt on toinen paastopäivä ja eka vesipaastopäivä. Ehkä laitan illan fiilikset vielä. Nyt on torstai-ilta. Jankivasti mennyt tää päivä tosiaan. Ja tein äsken tommosen 11 minuutin tai 10 minuutin Wim Hofin hengitysharjoituksen, missä tota hengitettiin aika stimuloivasti, intensiivisesti, nopeasti sisään ja ulos. Ja sitten siinä oli se 30 sekuntia pidettiin keuhkot tyhjänä sen jälkeen, kun oli se hengitetty tietyn aikaa. Ja sitten tota, vedettiin täyteen ja vedettiin 30 sekuntia. Ja sitten taas hengitettiin nopeasti se tietty aika, oliko se 30 kertaa mikä olikaan, tai 15 kertaa mikä olikaan. Sitten pidätettiin minuutti. Ja sitten lopuksi sama juttu taas, no ja sitten minuutti 30.
Oli aika intensiivinen. Meinasin lopettaa tuossa yhdessä vaiheessa, mutta kyllä mä sitten vedin loppuun asti. Aika intensiivinen. Mä tein itse vähän erilaisia. Mä tykkään semmoista, niin kuin, että vedetään kyllä niin kuin täyteen ja ulos, mutta vähän hitaammin. Mä en tykkää semmoista överihitaasta, mutta en tommoista liian nopeastakaan. Että semmoista, niin kuin, lähinnä mun tahti on tää. Tuommoinen niin kuin kohtuuhidas, mutta täyteen ja ulos. Ja kävin tuossa kaupassa, niin aika mielenkiintoinen fiilis. Se on aika stimuleva ympäristö, koska mitä siellä on hyllyt täynnä. Mä kävin tuossa Turun Sittarissa ruokaa, energiajuomia, kokista, suklaapatukoita. En mennyt sinne leipäosastolle asti, mutta siellä olisi ollut niitäkin. Tuli ensin katsoa, että aah, suklaali on tarvitse. Tämmöisiä, että niinku, pieni craving, se oli vähän outoa, että yleensä kaupasta hakee sitä ruokaa ja sitten sit ehkä jotain muuta, mutta nyt oli niinku, ostin lähdet vettä, että mä oon juonut jotain hanavettä tuossa, mulla on semmoinen Aquan suodatin, hanassa suodatettua vettä, mutta mä ajattelin, että mä ostin jotain lähdevettä. Ihan kiva vähän erilaista. Niin lähdevesihan on paras, jos niin suoraan lähteestä, niin se on hyvä homma, koska siellä se puhdistuu. Siihen se akvasuoratenkin perustuu, että siellä on kiven palasia. Ja sitten siellä on, mä en tiedä, onko se hienompaa hiekkaakin, mutta ainakin kiven palasia. Ja sitten on siinä on sellainen pieni harsovissi ja sitten hiiltä käsittääkseni. Niiden läpi se suorattuu, mutta eli kivet suorittaa, se on niin kuin, siinä matkitaan luonnonprosessiin. Mutta Katin kirja on lukenut silloin 50 asti, ja sitten mulla tuli, mä voin näyttää, että itse, kun tässä ei voi kääntää tässä puhelimessa jostain syystä tuonne etukameraan, mä voin, kun katsotaan. Ei voi, mun täytyy kääntää vaan silleen, että koska jos kuvaa etukameraa, niin te tiedätte, että mä en itse näe sitä, mitä mä kuvaan, mutta ellei mä jotenkin katso sitten täältä. No mä voin, niin on, mä voin näyttää täältä. Tässä on tää Katin kirja. Toi tosiaan, mä ostin sitten ostin tämmösen aika ison vihon, mihin mä voin nyt sitten kirjoittaa fiiliksiä, että miten menee harjoitukset, hengitysharjoitukset ja muuta ja fiiliksiä. Tää on ainut, miksi mä en tykkää, että on, tässä on tämmöset viivat, mutta ehkä, no kivempi kirjoituksia toisaalta kyllä. No, mä tykkään vaan, että on ruudukka, mutta menee sit ollenkin. Mä ostin tämmösiä kyniä, mitä nää on. Muistan, miksi näitä, oliko nää huopatusseja jopa. Sillä toi aika ohut pää. Näitä pystyy kirjoittamaan ja vähän piirtääkin, niin kiva homma. Sitten mä ostin liimaa. Aika jännä, että tää oli 3,49 €. Ja tää on niinku yleisliima, ja mä oikein sit satavarma, kun tässä ei lukenut, mihin tää sopii, mut yleisliima, ja sit tossa näkyy ainakin metallijuttu tossa, niin mä ajattelin, että metalleille mä voin koruista tol myös liimata tietyt osat sitten. Mutta tää oli 3,99, eli tuo oli 3,49, tää oli 3,99, tässä on 10 kertaa enemmän tyyliä. Tää sopii niinku kaikille. Ja eli tarkoitus on se, että jos mulla on tämmösiä erillisiä kiviä, mitä mä en voi porata, kun mulla ei ole mitään poraa, enkä mä vitti välttämättä kiviporaa ruvettaa himas käyttää noihin koruihin, se menisi vähän liian, ehkä joskus, mutta en himassa siis, pitäisi olla joku työtilasta erikseen. Esimerkiksi tämä tämmöinen raakakivi, niin mulla on semmoisia metallilaattoja tai semmoisia pieniä pyöreitä juttuja, mihin saa jo eri juttuja, niin tämän voi liimata siihen kiinni, eli se jää sinne alle piiloon. Eli sitten sen laatan, kun siinä on se renksu valmiiksi, siitä voi vetää se hiina. Se on se tarkoitus. Sitten tämänkin saisi esimerkiksi käyttää. Mulla on paljon kiviä, mitä voi sitten käyttää. Ja se on läpinäkyvä liima, se liima ei sitten näy sieltä ja muuta. Eli semmoista projektiin tilaisin tuolta Kiinasta vähän lisää kiviä ja kaiken maailman juttuja. Ja rupea vähän rakentelemaan omia juttuja tuossa. Tuo näkyy toi Tim Hoffin. Wim Hoffin, tässä oli muuten löyty suomeksi. Ohjattu Wim Hof-metodin hengitysharjoitus aloittelee 3 kierrosta. Ja mä okei, okay, varmaan translateattu otsikko vaan, mutta
Tässä olikin ihan suomeksi sanottiin, ja tässä oli Timo Juhani on äänessä tuossa, niin samanlainen matala ääni vähän kuin tuolla Wim Hofille. Tuolla jotkut amerikkalaiset oli kommentoinut, että kuulostat hyvältä suomeksi tai jotain, on luullut, että se vetin suomeksi. Sitten täällä joku kommentoi, että tuskin tuommoinen skotti tai mikä olikaan, mä en löydä sitä kommenttia, mutta tuskin tuommoinen skotti nyt osaa niin kuin fluent finnistiäksi. Mutta joo, niin se oli tosiaan Timo. Niin sitten tämmöinen tuli aika iso kirja. Tämä on niinku, ei nyt ihan kuin se ennätyskirja niinku sitä luokkaa, mutta normaali niinku kirjaa isompi. No, tossahan on näitä kirjoja, on voin näitä vertauttaa. Toivottavasti tämä valaistus on nyt mitä on, että mä pahoittelen sitä, kun ei ole nyt mun järkkärit ja muut, mutta tuossa niinku voi verrata vähän kokoa. Näkyykö ne tuolla? Noin, tuossa näkyy. Tuossa on pari Elena Dananin kirjaa ja itse mä oon tässä varjossa nyt itse. Mun pitäisi samalla nähdä, että jotain niin tuonne. Sitten Katin kirja vielä tuossa. No kai ne tuossa näkyy jo. Tää on kyllä paksuin tää Katin kirja. On paljon lukemista nyt sitten. Tää on hyvä myös tää Elena Dananin, koska siis tämä Galaktika, ensyklopedia Galaktika. Toi on hyvä siinä on nyt vasta päästy johonkin C:hen. Siis tämä on niinku ensyklopedia, eli tarkoitus on, että listataan kaikki lajit. Joo, C:hen asti päästy. Eli täällä on niinku tietyt tähtijärjestelmät ja niiden sisällä olevat planeettajärjestelmä. Miten se menee? Niin kuin esimerkiksi meidän tähtijärjestelmä, eli maapallo, Jupiteri, Neptunus, Merkurius, mitä kaikki tuossa nyt on, eli meidän tähtijärjestelmä, niin sehän on jossain tähtikuviossa siis. Niin eli meidän tähtijärjestelmä on tietysti jossain tähtikuviossa. Mä en, toi jos muillekin tästä tietää, mä en muuten tiedä missä tähtikuviossa meidän, koska me katsotaan täältä aina niitä ulkopuolella, niin, missä tähtikuviossa me ollaan. Meidän kartassa ei ole sitä, koska meidän pitäisi, tai ehkä on, mutta me ei nähdä tietenkään sitä tähtikuvia tuolla taivaalla, koska me ollaan itse sitä. Mutta niin. Mutta ne tähtikuviot sitten, eli mihin kuuluu enemmän tähtijärjestelmiä, niin täällä on muun muassa Andromeda, eli Andromedan tähtikuvio kautta, onko se nyt sitten oma galaksinsa, miten nämä menee. Mutta siellä on sitten tosiaan useampia, eli tämä menee tälleen, tämä on siis nimenomaan ensyklopedia. No tuossa näkyy ensinnäkin toi meidän galaksi Milky Way, mitä kutsutaan nimellä Nataru myös, niin siinä on tietyt alueet, mitkä on tuossa laitettu. Eli se Galaktinen federaatio jakaa se tuommoisiin alueisiin. Sitten mennään, tämä on niin kuin aikaisjärjestyksessä nämä, eli Andromeda. Tämä oli vaikeaa. Hopiusi. No tuossa on Andromeda, sitten Andromeda, niin Andromeda galaksi. Mego Bay on se myös sitten, ilmeisesti playeristen kielellä. Tai se galaktisen federaation sillä yleiskielellä. Ja Maru Star System Planet Etheria. Eli siellä on Etherians. Eli tämä menee silleen, että on se tähtijärjestelmä tai galaksi ja sitten sen sisällä olevat planeettajärjestelmät. Eli tässä on niinku Etherians. Ja kun meidänkin planeettajärjestelmässä saattaisi olla, jos vaikka Jupiterissa olisi elämää, niin silloin meillä on planeettajärjestelmä, missä kahdella planeetalla on elämää. Eli sitten tämä on niinku jaettu silleen, että on se galaksi, sitten on tähtijärjestelmä, tai niinku sen galaksi kautta tähtijärjestelmä, ja sitten sit ne tähtikuviot, mitä siellä on, tai tähtijärjestelmät, mitä siellä on. Joo, mutta jos mä itse, kun täällä olisi parempi esimerkki, no. Kuitenkin täällä on Andromeda, Gliese 67, Moorosysteemi, Planet Moorot. Elikkä tälleen nämä menee, ja sitten, eli Andromeda, Gliese 67, sitten mennään, ne on seuraava Andromeda Gliese 905. Eli täällä on kaikki nämä, missä sitten on elämä.
Ja näitä on monenlaisia tosiaan. On reptilianen näköisiä. Andromedalla on myös reptilianeja. Tuossa me nähdään. Ramut on tää laji. Ja se on Andromedalla Kappa Andromedae Mir System. Eli Andromedassa Kappa Andromedae alue Mir System on tää sitten tää planeettajärjestelmä. Ja se on ensimmäinen kuu First Moon of. Toi videokatkeutus, kun meni muistetaan, että mä siirsin tuonne koneelle nyt noin videot, mutta joo, ei tässä varmaan se ihmeempi, tässä on hirveästi tässä kirjassa, mutta pointti on vaan se, että tässä on vasta tällä hetkellä päästy niin kuin Andromedasta Canis Minoriin, eli Aastaseehen, eli tämä on Encyclopedia 1, eli jos mennään sinne, mitäs niitä tähtijärjestelmä, tässä itse opiskelen samalla näitä tähtikuvioita ja sijainteja siellä ja niin edespäin. Tämä on mielenkiintoista tutkailua. Hyvä opiskelu aina tämmöinen. Ja kiinnostaa nämä lajit tosi paljon kyllä tässä, että täällä on paljon niinku osaa vähän niinku ihan suoraan Star Trekistä melkein. Mutta sehän itse asiassa on toisinpäin nimittäin, kun porukkahan tietää se, että aika moni tästä puhunut, että Star Warsit ja Star Trekit on aika lailla kopsattuja. Tai tietyllä tavalla kanavoituja sillä tavalla, että se informaatio, mikä niissä on, aika paikkansa pitävää. Kaikki mitä varsin matkalla toimii, mitä kaikkea se aika väristymät ja muut voi aiheuttaa ja tämmöistä näin. Ja osa niistä lajeista. Mutta siinä on, no Star Trekissä hirveästi on, niinku, ne on kaikki vähän ihmisen näköisiä, mutta joo. Mut joo, kuitenkin joo. Tälleen. Ja sitten taas pitää sanoa se, että kun mä teen ristivertailuun. Esimerkiksi Svaruha on puhunut ja Cosmic Agents-kanava, niin semmoista lajista kuin Urma. Urma-laji, mikä on kissa-laji. Ja Elena Danan ei tiedä Svaruta eikä näitä, ja se ei seuraa niinku tämmöisiä. No tietysti nyt joku voi väittää, että no niin, nyt se tietää kyllä. Mutta mä oon tehnyt teidän ristivertailua, niin tässä on mainittu Urma nimeltä, samalla nimellä. Ja plus se on kissarotu tässäkin. Ootas, kun mä haen sen tuolta jostain. Uherians Uraman. Täällä on kaikenlaisia. Mä en muista, missä järjestelmässä se oli. Oliko se Andromedaa kans vai? Ei. Ja se on jännä, kun opiskellut senkin, että kun on nämä Canis Majorit ja Canis Minorit, niin sitten Sirius on siellä. Mä luulen, että Sirius on oma tehtävä, mutta se on näin, miten ne alueet jaetellaan pienempiä ja isompia, mutta mä en nyt sitä Urmaa tästä löydä, mutta se on täällä. Mä jätin sen. Mä etin sen tosta. Tässä on mun mielestä hyvin kuvattu toi tähtijärjestelmä, mikä on Akuilassa altaarin Allocrine System. Ja sit siellä on useampia planeettoimissa elämää, niin on muassa tää Onhra ja sitten on Oros. Mutta mä näytän sen Urman tästä vielä. Tää ei ole se Urma, mutta jotain sukua sille lajelle myös. Nimittäin tässä on Canis Major ja Sirius Aasta on Askera System Planet Urantica. Ja tää on sitten Uramannon tää laji. Tässä kerrotaan sitten tarkemmin. Tää on kanssa tullut Lyyrasta alun perin. Joskus mä luulinkin, että lyyrälaiset on kissoja. Se johtuu, että sieltä on tullut vähän kaikenlaista. Mutta on Uraman, tämä ei ole Urmaa. Mutta mitäs täällä sitten on, kun mennään tänne. Canis Majori Sirius A. Askera System myös, mutta Planet
Shaivat Akura, eli lähiplaneetta siitä Urma. Sama kirjoitusasu, samalla nimi, samannäköinen laiki. Ja niitä on itse asiassa leijonan näköisiä, tiikerän näköisiä niin edespäin. Ne kävelee kahdella jalalla. Mutta hyvä varmistus sille, että Svarun informaatio on paikkansa pitävää ja kosmikä itse asiassa nämä tiedot mätsää keskenään. Eli tämä on ristivertailun läpikäyvää tietoa. Silloin aina kun useampi lähde puhuu samoista jutuista tietämättä toisistaan, niin se on yleensä luotettavampi keissi. Joku voisi kysyä, että no miten Elena Danan voi tietää nämä kaikki lajit? No hän on yksi galaktisen federaation lähettiläistä ja hänellä on semmoinen implantti, jonka kautta hän pystyy näkemään suoraan, mitä muut näkee. Nämä ei tietysti oikeita kuvia niistä, vaan nämä on ilmeisesti aita käytetty hyväksi näiden teossa ja hän on sitten kertonut sillä aille, miltä ne näyttää, niin sitten on saanut sitten näitä. No niin kuin, varmaan silleen sanoisin 95% näyttää oikealta. Ehkä nämä asustukset ja muut saattaa olla vähän off, mutta nuo kasvomuodot ja muut on pyritty pitää käsittääkseni oikeanlaisina. Koska Elendalan sitten näkee siellä Thorhani, mikä on Galaxy Federation yksi komentajista, niin hänen kauttaan sitten hän pystyy ottaa yhtenä sen implanttiin ja Elendalan näkee, mitä hän näkee. Eli hän sitten edään kysyä, että mitä lajeja on, niin hänellä on näytetty sitten sieltä. Plus hän on ilmeisesti käynyt siellä aluksella, niissä pystynyt näkemään niitä juttuja sitten myös siellä. Tällaista. Metsiä jatkaa nyt tänne paastoa, eli nyt on tämä ensimmäinen vesipaastopäivä menee tässä. Eilen oli se mehupaasto, niin tämä menee tässä mukavasti ja huomenna taas sitten uutta päivitystä. Varmaan tänään tässä illalla ja varmaan huomennakin luemme vielä Katin kirjaa, toi Projekti Planeetta Maa, niin varmaan siitäkin jotain juttuja sitten tällä näillä videoilla tuun sitten näyttämään tai kertomaan. Eli samalla tämmöistä vlogityylistä vähän käydään läpi, mitä mun paasto edistyy ja samalla vähän informaatioon, niin toivottavasti tykkäätte tämän tyylisistä. Tämä kuvalaatu ei ole tässä paras, mutta se ei ole ehkä tämä juttu muutenkaan. Että se informaatio on varmaan tärkeämpi. Sellaista nähdään seuraavalla osalla. Katsotaan, miten Vespan paasto edistyy.